Suomen Urheiluliitto ja 9 urheiluseuraa järjestävät maanantaina, tiistaina ja keskiviikkoa. Ja seivä typyssä on riman korkeus tällä hetkellä. Ja korkeus hypyssä riman korkeus tällä hetkellä 91-84. Se on hänen parhaansa tähän mennessä ja Neuvostoliiton siis Tiakova 6.94. Joka ei varmasti vielä tänään ole tyytyväinen aikaisempiin nyt. Ja viimeinen yrityksensä tästä korkeudesta 5.73, joka siis onnistuessaan tietäisi muuttaa stadionin kenttäennätystä. Ja naisten pituuskilpaa on päättynyt. Se on 100 metriä. Tässä on mahdollisuuksia todella upeaan aikaan. Seuraava juoksulaji 200 metriä. 200 meters men. Ja David Otley heitti viimeisellään toistaiseksi keihäskilpailun johtoon Ja Patrick Schöber ei ole vielä lopullisesti ratkennut.